Oho, pihalla on kiva ilma, voisin mennä ulos. Voisin kiivetä vuorelle, koska voin koskettaa pilveä. Mene pois! Siitä saat! Ui. Tuolla luolassa on jotain kiiltävää. Minäkin tulen. Huhuu. Timantti! Huhuu, taasko minä haluan mun sen. Kato pöllä, mitä sä sinä hii. Varastit. Mene pois, mikä ootkaan. Tuolta luolasta kuuluu ääniä. Men kattoon. Tuolla on joku. Voisinkohan auttaa? Ai niin, joo. Ruusuisessa prinssipussassa prinsessa. Vois kokeilla. Kiitos, kun pelastit minut. Saatan sut kotiin. Kiitos. Heippa!